Olipa kerran kolme pukkia. Ne olivat veljekset. Oli iso pukki, jolla oli iso maha ja isot sarvet. Oli tavallinen pukki, jolla oli tavallinen maha ja tavalliset sarvet. Ja oli pieni pukki, jolla oli pieni maha ja pienet sarvet. Kaikki kolme olivat rohkeita ja niillä oli möreä ääni, joten ne kutsuivat itseään möröpukeiksi. Möröpukit asuivat mäen nyppylällä solisevan joen varressa. Vastarannalla oli niitty, jolla kasvoi makeaa, mehevää apilaa, pukkien herkkua. Pukkien teki kovasti mieli käydä niityllä syömässä, mutta sinne pääsi vain kapeaa, huteraa kivisiltaa pitkin. Möröpukit olisivat ilomielin ylittäneet sillan, niin kapea ja hutera kuin se olikin, ellei sillan alla olisi asunut keljuin ja häijyin peikko, mitä kuvitella saattaa. Peikon silmät paloivat kuin tuli, ja sen syylistä törrötti paksuja karvatuppoja. Sillä oli limaiset ja terävät hampaat, ja sen kynnetkin olivat terävät kuin partaveitsi. Sillä oli aina nälkä, ja sen lempiruokaa olivat vuohipukit. Juuri kukaan ei uskaltanut kulkea sillan yli, ja niistä, jotka uskalsivat, ei sen koommin kuultu enää koskaan. Möröpukit olivat rohkeita, mutta eivät tyhmiä, joten ne pysyivät poissa sillalta ja söivät vain oman laitumensa ruohoa. Ne söivät syömästä päästyään, kunnes laitumella oli eräänä päivänä jäljellä pelkkää multaa. Kun pukit katselivat joen yli toisella puolella kasvavaa makeaa mehevää apilaa, niiden maha kurni. Lopulta ne eivät enää kestäneet. Ne tulivat siihen tulokseen, ettei niillä ollut muuta vaihtoehtoa kuin kulkea sillan yli. Minä en pelkää sitä rumaa peikkoa, sanoi pieni pukki. Ja se päätti ylittää sillan ensimmäisenä. Pienen pukin sorkat kopisivat sillalla. Se ei ehtinyt edes puoliväliin, kun kuului karmea karjahdus. Ja ruma peikko astui esiin. Kuka siellä minun sillallani kopistelee? Karjaisi peikko. Minä vain, pikkupukki, pienin möröpukki vastasi urheasti. Käyn niityllä syömässä makeaa mehevää apilaa. Etkä käy, karjaisi peikko. Minun on nälkä ja minä hotkaisen sinut suuhuni. Älä suotta, sanoi urhea pikkupukki. Minä olen pikkuinen ja luiseva. Veljeni kulkee pian tämän sillan yli. Se on paljon isompi ja pulskempi kuin minä. Siinä on enemmän syömistä. Ei sinun kannata minun aikaasi haaskata. Peikko rapsutti karvaista syylää ja lipoi nälkäisenä huuliaan. Se ei ollut syönyt muutamaan päivään, mutta ajatteli, että se voisi odottaa vielä hiukan, jos saisi vielä isomman aterian. Sinä tosiaan näytät ruipeloiselta. Peikko sanoi hitaasti. Taidan odottaa hetken isompaa ateriaa. Alahan laputtaa ennen kuin muutan mieleni. Niin pikkupukki kipitti sillan yli ja ryhtyi herkuttelemaan vastarannalla kasvavalla, makealla, mehevällä apilalla. Hiukan myöhemmin tavallinen pukki alkoi kopistella sillan yli. Kuka siellä minun sillallani kopistelee? Murisi peikko uhkaavasti. Minä vain, tavallinen pukki, seuraava möröpukki vastasi. Käyn niityllä syömässä makeaa, mehevää apilaa. Etkä käy, murisi peikko. Minä hotkaisen sinut suuni. En ole syönyt viikkoon ja minun on kamala nälkä. Peikko avasi suunsa ammolleen ja valmistautui loikkaamaan pukin kimppuun. Älä suotta, sanoi tavallinen pukki.
Jos maltat hetken, iso veljeni kulkee siltasi yli. Sillä on iso maha. Isossa pukissa riittää sinulle syömistä. Voit ahmia itsesi kylläiseksi. Peikko katsoi tavallista pukkia ja hieroi ahnaasti isoa pullea vatsaansa. Ehkä ei olisi pahitteeksi odottaa hetken aikaa, jos saisi vielä isomman aterian. Olkoon menneksi, Peikko sanoi viimein. Minä jään odottamaan isoa pukkia. Ja se päästi tavallisen pukin menemään. Nälkäinen Peikko odotti mielestään pitkän tovin. Sitten silta alkoi natista ja Peikko kuuli kovaa kopinaa. Iso pukki oli tulossa. Kuka siellä minun sillallani kopistelee? Peikko karjui. Minä vain, iso pukki, viimeinen möröpukki vastasi. Jo oli aikakin, huusi vihainen Peikko. Minun on nälkä. Olen kuullut isosta mahastasi ja haluan hotkia sinut suuhni. Mutta et ole kuullut isoista sarvistani, mörisi iso möröpukki äkäisesti. Se painoi sarvensa tanaan ja lähti syöksymään Peikkoa päin. Pelästynyt Peikko yritti löntystää karkuun, mutta se ei ollut tarpeeksi nopea. Mäiskis! Iso pukki mäiskähti Peikkoon ja Peikko lensi kaaressa ilmaan. Loiskis! Peikko mulahti veteen ja katosi pinnan alle. Mutta iso pukki ei pysähtynyt. Se kopisteli sillan yli veljensä luoksen niitylle. Niin kolme möröpukkia elelevät nyt siellä, missä kasvaa makeaa, mehevää apilaa. Joskus ne käyvät vanhalla niityllään vastarannalla, sillä ne voivat ylittää sillan milloin haluavat. Ja kuinka kävi Peikon? Siitä ei sen koommin kuultu koskaan. Sen pituinen se.